Aivan älytön mashup on meille DJ Orionin Moro. Tänään katsotaan toisessa audiorevikassa Bluedion HS, eli Hurricane speakereitä, eli toisin sanoen Bluetooth-kaiutin, ja tää on tämmöisessä kaulamuodossa. Näin mä sen olen olettanut. Tähän vaan huilun ympärille ja kaiuttimet, 2 kappaletta kummallakin puolella. Ja tätä voi käyttää myös vaikka niin kuin tähän tyyliin, mutta toisaalta kaiuttimet osoittaa ylöspäin, niin menee kuuroille korville. Tää on aika hauska tapaus. Elikkä tuosta löytyy itse asiassa mikrofonikin. On muuten vaan toisella puolella toi mikki, mutta voi myös suorittaa puheluita, niin kuin itse henkkoht ymmärrätte, mikä tämän käyttötarkoitus on, että minkälaisissa olosuhteissa tätä voisi käyttää. Ehkä jossain toimistotyössä radio ei häiritte muita, kun pitää tässä näin lähellä ja pitää kuulla kumminkin, mitä ympäristössä tapahtuu. Muovia kokonaisuudessaan melko kevyet, eihän näin paina paljon mitään. SD-korttimahdollisuuskin, eli tuolla on slotti, mikä saa muistikortin, voit kuunnella omaa soittolistaa kortin kautta, ja USB-C-liitäntä tai latausportti, ja sitten on radiokin sisään rakennettu, eli sinällään et tarvii edes Bluetooth-yhteyttä, kun saat radion pauhaa. Power on. Bluetooth mode. Connecting. Noin. Connecting, eli suhteellisen nopeata yhdistää, ja avataan nyt vaikka Radio Suomen viikonloppu, mitä siellä? Ja mutelle paina virtanappia kerran, niin menee mutelle, eli paussille tässä tapauksessa. Tender. Nähdäänkö hänellä taktisia vääriä jossain kohtaa? Hyvä, kiitos. Kuunnellaan kuinka toi mikrofoni näissä toimii. Eli nyt ollaan ihan Hurricane Speaker Bluetooth-kaiuttimen mikrofonin varassa, ja äänenlaatu on se, mikä se on. Itse en tässä vaiheessa vielä voi tietää, miltä se kuulostaa, mutta itsessään ainakin selvää puhetta vielä, mutta kuunnellaan nyt hetken päästä, että miltä se kuulostaa ihan niin kuin nauhalle tallennettuna. Painoa ei ole tosiaan paljon. 3-4 tuntia soi popit tai äänikirjat tai radio, ihan mitä nyt kuuntelekin täällä. Eli mennään suoraan noihin ruusuihin ja risuihin. Eli ruusut. No, kevyet. USB-C. Bluetooth 5.0. Mitä mä toistan näitä Bluedion revikoissa samoja asioita. Ja nää soi suhteellisen kovaa. Pistetään nyt tohon ihan kappaleiden top 100 Suomi. Nyt on täysin.
Tastes like strawberries. Hei! Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Freestyler. Kaikkea sitä kans nykypennu kuuntelee. Mutta yhteenvedosta puheen ollen. Paljonkohan mahtaa olla Besserella hinta? Ehdoton ruusu on toi hinta. Hei, 17,50. Ei maksa kyllä paljon ja onhan ne niinku hauskat sinällä, että en mä tiedä, onko olla mitään käyttöä ja virkaa, mutta ihan hauska laitos on toi. Kai näille jossain vaiheessa elämää jotain käyttöä tulee, mutta katsotaan sitten. Mutta tosiaan risuja, ehkä noin hallintanapit on liian lähekkäin, liian sumpussa, eli kun sulla on kaulassa nää, niin niitä on pikkusen hankala ehkä tosta erottaa mikä on mikäkin nappi, että se nyt on ehkä, ja sitten ehkä nyt risutaan, että onko näillä mitään virkaa, onko näillä mitään käyttöä tai mitään tarvetta kellään, mutta makuasia. Tämmöiseen hauskanpitoon. Tosi hauskaa. Hauskanpitoon, niin mikäs siinä? Mut semmonen on Bluedion HS, eli Hurricane Speaker, Bluetooth-kaiutin, kaiken näköiseen hassutteluun ja mä laitan linkin tohon kuvauksiin jälleen. Suoran linkin Bluedion sivustolle ja sieltä tilaamalla tuet myös Jigidigi-kanavaa, jotenka sinne siis, jos siltä tuntuu. Mutta tää oli tässä. S. Peltolan sanoin jälleen kerran. Digi.